Nyt siirrytäänkin hieman erilaiseen keskusteluun ja tähän viereen. Ne ovatkin istuneet selvästikin jooga-asuisissa kledjuissa olevia vieraita. Katariina Juvonen ja Niina Andruut, oikein paljon tervetuloa tähän. Kiitos. Kiitoksia. Sä oot, Katariina, Smartlilla vetämässä teidän globaalia sisäistä viestintää. Sun työ käsittääkseni monella aikavyöhykkeellä liikkuu ja on aika pitkältikin hektistä. Miten sä pystyt pitämään ja pidät työn ja vapaa-ajan balanssia? Se on erittäin hyvä kysymys tänä päivänä ja varsinkin tämmöisissä poikkeusoloissa myös. Me tosiaan toimitaan 16 eri paikassa Sydneystä San Franciscoon, niin voisin tehdä ympäri kellon töitä koko ajan, jos haluaisin, mutta en halua. Mm. Ja se on myös aika vahvasti taito osata irrottautua. Ja mulle se henkilökohtaisesti tarkoittaa sitä, että on paljon asioita myös työn ulkopuolella, tärkeitä ihmisiä ja harrastuksia ja mielekästä tekemistä. Ja sitten se pitää olla aika tietoinen valinta, että kone menee kiinni ja Slack-notifikaatiot on pois päältä ja jättää ne asiat sikseen. Mut se on taito, mitä pitää harjoitella vähän joka päivä. Niin, kuulostaa siltä, että tätä pitää tehdä jatkuvasti ja ei ole sellaista selkeää sapluunaa siihen, että minkälainen päivä on vai onko? Ei ole selkeää sapluunaa ollenkaan ja kun toimitaan aikavyöhykkeellä, niin sitten saa olla oma mieli ja muiden mieli aika joustava. Että välillä on aikainen aamu ja välillä voi olla myöhäinen ilta, mutta sitten kukaan ei meillä oleta sitä, että aina olisi tällä tavalla. Että meillä on onneksi sillä tavalla terve työkulttuuri, että ei odoteta, että kaikki olisi kellon ympäri tavoitettavissa koko ajan. Eikä pidä olla, kai kukaan jaksa semmoista. Mielenkiintoista. Niina, sä oot täällä meillä Ellun kanoilla asiakkuusjohtajana ja selkeästi myöskin pystyt pitämään balanssia, jos tähän aikaan aamulla niin kun jooga kiinnostelee, niin mistäs näin? Mulle jooga on oikeastaan sellainen mun tapa irrottautua tästä arjen rumpasta, että vaikka en teekään usein monilla aikavyöhykkeillä töitä, tosin nyt hiukan kun tehdään tätä Kata ja tässä Martin kanssa yhteistyötä, niin ollaan päästy vähän tähän rumpaan mukaan. Mutta mulla on muuten sitten tällaiset niin kuin perus lapsiperheruuhkavuodet käynnissä, niin sanotaanko, että jooga on mulle sellainen toiminnallinen tapa pysähtyä. Mä en ole mitenkään erityisen hyvä siinä semmoisessa hengittelyssä ja meditoinnissa. Mä kaipaan tällaista toimintaa siihen, että myöskin siihen pysähtymiseen tavallaan. Ja musta toi Kata, mitä sanoit siitä, että teillä on sanotettu se, että ei tarvitse olla aina tavoitettavissa, niin on tosi tärkeää, että tavallaan se tietysti osa sun työtä siinä sisäisenä viestijänä, niin varmasti on myöskin just tehdä sitä niin kuin näkyväksi, että siihen on lupa olla offline. Joo. Niin, tuntuu, että monipaikkatyö on tänä päivänä se iso buzzword ja myöskin sen hybridityö ylipäätään, sen erilaiset sovellukset, niin minkälaisia hyviä käytänteitä, Katariina, sä oot huomannut tässä nyt, sanotaan post-koronaan aikaan siirtymässä tai tässä kun ollaan, niin teidän työpaikalla? Mun mielestä tässä on ehkä tärkeää mainita se, että jos käytäntöitä alettiin rakentaa nollasta siinä vaiheessa, kun korona iski päälle, niin organisaatiot on varmaan aika pulassa siinä vaiheessa. Puhutaan sitten niinku kulttuurista tai ylipäätään hyvin semmoisista arkipäivän asioista, mutta me ollaan tehty tosi paljon, koska ollaan eletty ympäri maailmaa ja on niin kuin myönnettävä se fakta, että me ei ikinä olla kaikki samaan aikaan, vaikka niin kuin kellon aikaan läsnä. Mutta meillä on ollut tosi pitkää vuosia jo kaksi kertaa viikossa henkilöstöpalaveri maanantaina ja sitten perjantaina. Maanantaina keskitytään liiketoiminnan asioihin ja perjantaina sitten taas tuotteeseen, mitä meidän tuotekehityksessä on tapahtunut. Se on toteutettu sillä tavalla, että se pääasiassa tehdään livenä Helsingistä, striimataan ympäri maailmaa ja sitten siitä on nauhoite, minkä ne, jotka eivät ole läsnä, katsoo sitten myöhemmin porukalla. Tietysti nyt kun koronan aikaan kaikki on etätöissä, niin se tapahtuu niin kuin jokaiselle henkilökohtaisesti kotoa, mutta se on itse asiassa tehnyt meistä vähän tasa-arvoisempia. Että kaikki on vähän samassa tilanteessa, mä vedän sitä omasta kotoani ja muut katsoo sitä sitten omista etätyöpisteistänsä. Ja se on ollut tässä koronan aikaa erityisen tärkeää, että me tehtiin ensimmäistä puoli vuotta joka ikinen maanantai, me otettiin katsaus koronaan, mitä vaikutuksia meidän liiketoimintaan, meidän niin kuin henkilöstöön, mitä nyt tapahtuu, että on pidetty kaikki tosi niin kuin tiukasti luupissa ja kaikilla on tilannekuva siitä, mitä tapahtuu. Toinen juttu, minkä mä haluan mainita, mikä on meille tosi tärkeää tapa rakentaa vuoropuhelua, on tämmöinen johtoryhmän Ask Me Anything, eli kysy mitä tahansa pari kertaa kuukaudessa järjestettävä sessio, missä kuka tahansa meidän työntekijä voi kysyä mitä tahansa meidän johdolta. Siinä vaiheessa, kun mä liityin meidän remmiin, niin mä olin vasta, että herranen aika, mitä tämä oikein on, että eikö kukaan näitä filtteroi etes etukäteen ja muuta, mutta ei.
heidät on opetettu siihen ja on hämmästyttävää nähdä, kuinka suoria kysymyksiä sieltä tulee ja sitten taas toisaalta, kuinka mutkattomasti meidän johto niihin vastaa. Et se on mahtavaa nähdä, että tämmöistä niinku vuoropuhelua on arjessa koko ajan. Mm. No missä määrin, jos ajatellaan tätä työtä, missä, mitä teet ja näitä kysymyksiä ja haasteita, minkä kanssa painit nyt tässä monipaikkatyössä, niin mihin asti se työnantajan jeesi menee? Minne asti työnantajan täytyy auttaa työntekijään sopeutumaan tähän monipaikkatyöhön? Se on tosi hyvä kysymys. Mun yksi lempi mantroja elämässä on, että elämä ei ole joko tai, vaan sekä että, ja se ehkä koskee myös tätä asiaa. Meille tietysti työntekijät on prioriteetti numero yksi, ja erityisesti nyt koronan aikaan me ollaan haluttu tehdä niin kuin kaikkemme, että ihmisillä on niin hyvä olla tässä tilanteessa kuin on mahdollista, ja meidän täytyy tarjota apua ja ratkaisuja, mutta sitten toisaalta myös työntekijällä on vahva vastuu siinä, että me ei voida tehdä heidän puolestaan niitä asioita, ja sit, niin kuin, jos puhutaan muutoksesta, niin ei organisaatiot muutu, ihmiset muuttuu, että jos se ei tapahdu siellä henkilön tasolla, niin on aika vaikea nähdä, että aitoa muutos tapahtuu. Mielenkiintoista. Niina, jos ajattelee sun omaa työtä täällä meillä kanalassa, niin mites työkalut ja tuki työssä menestykseen, niin miltä se tuntuu, ollaanko onnistuttu? Joo, kyllä. Toki niin kuin tässä meidän tällaisessa puolianarkistisessa organisaatiossa vähän niin kuin kuulostaa samalle kuin tässä Katan kertomat, niin yksilöilläkin on paljon vastuuta siitä, että miten sitä omaa työtään järjestää, mutta toisaalta meillä on mun mielestä tosi hyvin just myöskin tuotu se esiin, että ei ole tarkoitus ylittää itseään, vaan niistä rajoista kannattaa myös pitää kiinni. Ja meillä on hyviä rakenteita myös, mitkä tukee sitä yksilön hyvinvointia ja jaksamista. Ja tämä on siis itse asiassa semmoinen juttu, mitä kun me ollaan nyt Katan kanssa tehdään yhteistyötä liittyen tällaiseen meidän Better Work Bootcamp -etävalmennuskokonaisuuteen, josta meillä oli ensimmäinen live-sessio eilen illalla meidän aikaa. Sanfranssissa pääsi kerrankin livenä mukaan. Todellakin, hienosti. Ja niin tähän liittyen ollaan siis tehty yhteistyötä myös Tampereen yliopiston työhyvinvoinnin tutkimusryhmän kanssa. Ja heidän kanssaan sparrailtiin tätä kokonaisuuden sisältöä, ja he usein toi esille sen, että vaikka on niin kuin tosi tärkeä siinä, että tuetaan, tai että yksilöt, ihmiset löytää niitä keinoja itse niin kuin toimia paremmin ja jäsentää sitä työ- ja vapaa-ajan balanssia ja muuta niin kuin hyvinvointia, niin on myös tosi tärkeää se, että se organisaatio tukee, että tavallaan ei saa antaa ei pidä antaa liikaa vastuuta ihmiselle, vaan täytyy myös antaa niitä ratkaisuja ja työkaluja ja tukea siihen. Joo, ja se vaatii aika niin kuin vahvaa semmoista valppaana olemista esimiestyöltä ja niin kuin koko ajan sillä pulssilla olemista. Ja sitten taas toisaalta myös niin kuin esimerkin näyttämistä, että se mitä johto tekee tai siitä seuraava ikään kuin porras tekee, niin siellä on tosi paljon väliä. Ja meillä toimitusjohtajasta saakka lomalla ollaan lomalla. Että hän saattaa olla 4 viikkoa kesälomalla ja niin kuin saa olla. Ja näin pitäisi ollakin, mutta sitten taas toisaalta, jos esimerkki on erilaista, niin hirveän vaikea, varsinkin nuorten tyyppi on sitten niinku tehdä eri tavalla, jos malli on muuta. Miten sä näet muutosälykkään organisaatio, jos ajatellaan erityisesti sinun rooliasi viestinnän kehittäjänä teidän firmassa, niin mitä muutosälykäs organisaatio tarkoittaa? Mä luin Kirsi ja Mikan kirjaa ja hihkuin aika monta kertaa, että me ollaan tehty jotain asioita tosi oikein. Meidän kulttuurin kulmakivet on luottamus, läpinäkyvyys ja palaute. Ja siitähän siinä on tosi paljon kysymys, että luodaan semmoinen ympäristö, missä uskalletaan olla eri mieltä ja näyttää myös tunteita. Ja sitten, että siellä on tosi vahva vuoropuhelu ja läpinäkyvyys meille tarkoittaa sitä, että kerrotaan hyvät ja huonot uutiset niin kuin ne on. Ja annetaan ihmisille kaikki se tieto, jotta he pystyvät tekemään itsenäisesti päätöksiä ja liikkumaan ketterästi. Ja mä tykkäsin tosi paljon tuossa kirjassa siitä uteliaisuusnäkökulmasta, että siinä puhutaan growth mindsetistä, kasvuasenteesta, ja se on meille myös tosi olennaista ihan jo siinä rekrytointivaiheessa, että sitä mitataan ihmisissä, että he istuu siihen ajatusmalliin, mitä myös meillä täytyy olla ja mitä muutosälykkäässä organisaatiossa täytyy olla. Oikeastaan viimeisiä kysymyksiä viedään. Kiinnostaisi kuulla Smartlin loppusyksystä ensi vuodesta. Mitä sun työnkuvaan kuuluu? Minkälaisia muutoksia on tulossa?
muutos on jatkuvaa. Me ollaan sen verran nuori organisaatio, vasta 7-vuotias, että meillä kaikki muuttuu koko ajan. Me ollaan semmoisessa ekosysteemissä markkinointiteknologian parissa, että kaikki muuttuu koko ajan. Se on aika hurjaakin se muutos. Ja ehkä siinä on olennaista sen muutoksen rankkuuden lievittäminen myös ja niin kuin sen sanottaminen ja me tosi vahvasti tällä hetkellä, tai mun pöydällä on tosi vahvasti meidän strategian kirkastaminen ja sen viestiminen organisaatiolle. Sitä on tässä loppusyksystä paljon tiedossa ja mä luulen, että kun maailma monimutkaistuu entisestään ja meidän business myös monimutkaistuu entisestään, niin siinä ei niin kuin ihan heti hommat lopu suunnan antamisessa ja vuoropuhelun mahdollistamisessa. Erittäin mielenkiintoista. Smartly-seurantaan siis. Mites Nina, miltä loppuvuosi näyttää joogan merkeissäkö? Joogan merkeissä vähän joka päivä ja muunlaista rallia sitten siinä ympärillä. Erinomaista. Kiitos paljon teille molemmille tästä aamun haastattelusta. Kiitos. Kiitos Tuomas.